Kuopion Palloseuran päävalmentaja Jani Honkavaara, mitkä mietteet pelistä? Totta kai tosi tyytyväinen. Oli melkoinen painepeli ja ei mitään niin kuin maalipaikkojen juhlaa ollut. Et me saatiin tietysti 2-3 ekalla puolella aika hyvää laadukasta maalipaikkaa ja pikkusen ehkä yllätti taas, kun SJK taas oikeastaan uusi lähestyminen, vähän ehkä samanlainen kuin Kuopiossa, että valuivat vähän alemmas puolustamaan ja sitten se oli sitä tilojen etsintää oikeastaan ja kärsivällinen joukkohan me ollaan, että me jaksetaan niitä tiloja etsiä. Mutta vähän siinä piti tosiaan työntää noita pelaajia, että joku 1 vastaan 1 pitää voittaa ja vähän sellaista tavallaan niitä isoja actioneita tarvitaan, että tämä peli pystytään voittamaan ja maali tietysti auttoi, mutta sitten se punakortti taas tietysti muutti sen pelin kuvan sitten lopuksi, mutta mä nyt tiedän, ollaanko me nyt koko matsikohta pelattu alivoimalla täällä ja hyvin selvitty, että lähellä se kävi, mutta pikkusen onneakin tarvittiin, mutta hyvällä joukkueella on onnea, mutta eihän tässä voi olla muuta kuin tosi tyytyväinen tuohon voittoon ja nyt se on sitten se finaali enää edessä. Kuinka helpottunut sä oot nyt, koska nyt mestaruus on teidän omissa käsissä? Sanotaanko, että täältäkin tasuri niin olisi ollut tosi hankala, koska Ilveksen maaliero taas on sitten parempi kuin teillä, niin nyt se on teidän omissa käsissä, niin pakko olla suuri helpotus. On se tietyllä tavalla ja sitten ainakin se lyö Ilvekselle sen paineen, että heidän on pakko voittaa, että heillä ei tasapeli enää riitä tuossa. Että sillä lailla oli hyvä tärkeä voitto tähän paikkaan, mutta me tiedetään, että HJK:lla on laadukas joukko, vaikka ne ehkä omaa peliä samalla toivotulla tavalla saaneet rullaamaan, niin kyllä mä uskon, että sieltä iso haaste meille tulee, mutta nyt meillä on aika hyvä, sanotaanko hyvä hype ja hyvä fiilis tuossa joukkueessa, niin kun tiedetään, että se on enää sitä kotivoittoa vailla tämä homma, mutta on se tosi iso helpotus. Kyllä. Tosiaan kotimatsi se viimeinen, mä kuulin tuosta yli 15 lippua jo myyty tuohon matsiin, tulos aika kova ottelu. Kuinka suuri tavallaan se kotiedun merkitys sun mielestä on? Voidaan puhua varmaan niin kuin nyt, että nyt on poikkeuksellisen suuri merkitys päästä kotona pelaamaan. No on siellä varmaan ja meidän kenttä on meille ollut hyvä. Se on vähän omanlaisensa se kenttäpohja siinä, että se on meille tietynlainen etu, että me ollaan totuttu siinä pelaamaan ja kyllähän me ollaan 2 peliä on tällä kaudella hävitty siellä, mutta oltu vakuuttavia, mutta nyt niin kuin pitää vaan fokus pitää omassa tekemisessä ja tiedetään, että se meidän oma juttu on se tärkeä juttu ja ei siinä, kun kaikki pelit alkaa yhtä aikaa, niin ei siinä mitään tasapelejä lähdetä hakemaan, että kyllä me lähdetään voittaa sitä viimeistä. Just näin. Nyt on pari viikon tauko kuitenkin sitten Veikkausliigan matseista. Ensinnäkin, mitä sä koet, onko se hyväksi vai onko se huono juttu? Ja ylipäätänsä miten pelaajat pystyvät pitämään tavallaan ajatuksen ja fokuksen siinä ihan siinä päivittäisessä tekemisessä, koska voisi helposti kuvitella, että pari viikkoa aikaa miettiä tätä isoa matsia, niin miten sä lähestyt tätä tilannetta? No, meillä oli 2019 vähän samansorttinen tilanne, että itse asiassa meillä oli vielä tämä peli oli niin kuin tosiaan katkolla ja oli mahdollisuus jo ratkaista se mestaruus ja siitä tuli tasapeli, että kyllähän kun ne farkut laitettiin piiloon silloin, niin kyllähän se aika kova henkinen kolaus oli silloin. Mutta kyllä mä uskon, että meidän joukkue, me ollaan aika nöyrä työtelijäs joukkue, ja meillä on moni pelaaja tuossa joukkueessa semmoinen, että ne ei varmasti ennen kautta olisi uskonut, että tässä niin kuin taistellaan tuplamestaruudesta, enkä rehellisyyden nimissä itsekään uskonut siihen, että kun joulukuussa aloitettiin vähän risaisella joukkueella 12-13 pelaajaa treeneissä ja paljon loukkaantumisia ja paljon kysymysmerkkejä, niin on tämä ollut hieno tarina tämä meidän vuosi ja mä uskon, että nämä pelaajat tarttuu tähän hetkeen kynsi hampaan ja ei me tuossa hirveästi mistään muusta ole puhuttu muuta kuin suorittamisesta, että siitä voitosta ennenaikainen puhuminen, niin se on mun mielestä semmoinen iso virhe, mitä voi tehdä, että pitää puhua suorituksesta ja suorittamisesta ja niistä kaikista pienistä asioista, mitä siihen matkalle ennen sitä niin kuin mahdollista pelin voittoa liittyy. Tämän päivän matsista vielä tuossa lopussa Kreidel näytti hyvin johtajuutta, otti siihen pari hyvää torjuntaa ja luki tilanteet oikein ja oli siinä hereillä, niin
kerro vähän, että mitä mieltä sä olet hänen pelistä ja ylipäätänsä kuinka tärkeä pelaaja hän on teidän joukkueelle sekä kentältä että pukuhuoneesta? No onhan hän siis viime vuonna siitä sanoi jo, että kun meille viime vuonna oikein meinannut löytyä sitä tavallaan ykkös maalintekijää ja se vastuu vähän jakautui ja nytkin se on tietyllä tavalla jakautunut se maalintekovastuu, niin Jonihan vastaa meille niin kuin hyvää hyökkääjää, että se mitä maalipaikkoja meidän jää syntymättä tietyissä tilanteissa, niin Joni hoitaa ne sitten toisessa päässä, eli ne on niin kuin maalinarvoisia juttuja, mitä hän pystyy tekemään. Ja Joni on niin kuin äärimmäisen hyvä pitämään fokusta, että nuo maalivahdit on niin outoa porukkaa muutenkin, että ne osaa olla lungeja semmoisella hetkellä, milloin ikinä itse pystyisi olemaan niin kuin lungia rauhallinen. Että Joni on niin kuin tuolla KuPSissa ja muuallakin, niin se on semmoinen rento kaveri, että tuntuu, ettei se jännitä mitään. Yes, kiitos mulle. Kiitos. SJK head coach Stevie Grieve, welcome to the press conference. What are your thoughts on the game? Up until the red card or up until the first goal, but defensively we were very solid, controlled all the main spaces, never felt threatened. I can't remember them having a shot from a decent position. Never really threatened us at all. We had quite a lot of counter attacks where we cut through them. We had a lot of build-up phases where we broke the press really well. It was difficult because they went so aggressive, 4-2-4, but we cut through the press and we got into their final third quite easily at times. So I think first half we were clearly the more threatening team despite having way less possession. Second half, again, it's similar. We adjusted the shape in the build-up. We played through them pretty well. As much as they committed 6-7 bodies to the press, we played through them quite easily. And then it was just the final action, final touch. So I think we had a couple of good chances in the first half where Kreidel's made an unbelievable save from Etu Momo cutting inside, and then I don't know if anybody else has seen the goal, but we've seen it from 3 angles, and from 3 angles it's a foul. Jaime headers it clear and 2 players jump into the back of him. It's an elbow in the back of the head, which is why he goes down. Somebody want to explain to me why in a head injury the referee plays on? Somebody want to explain that to me? Because it's disgraceful. And then they score with a head injury in the box from a clear foul. And that's what's changed the game, if we're being honest. Of course, De Grassa gets sent off, and then from then on, you would expect us to put pressure on. I don't think our final touch, final action was good enough. But we have, I think, 2 at least really good chances, but they scramble one off the line. So yeah, it's disappointing that we haven't taken anything from the game, because clearly we deserve to. But again, it's one of those games where some things go for you and some things go against you, and clearly again, as I've said so many times this season, that basic decisions have gone against us, and it feels I don't want to say the word, to be honest, but yeah. If somebody would explain to me why head injury in the box isn't called for a free kick or the game isn't stopped, if somebody would tell me that's if it was anywhere else in the pitch, the game would be stopped. Tell me why it's not in the box. I think it's ridiculous. How do you think about the last game against Ilves? I mean, you have a big role in deciding the champion. I think it's more for Ilves to decide who the champion's going to be. We're not going to turn up there and lie down, if that's the question. Like, if you look at our record against Ilves this season, we've probably been the only team that's actually got the better of them. We went to their stadium in the Cup and we won 4-2, pretty comfortable. We drew 2-2. Again, we had 2 penalties given against us, and both of them are dives, and you can see that from 2 different angles. They're clear dives. The boy, we slide past them and the player jumps and the referee gives 2 penalties. So we've played them and decisions have gone against us, but we got a 2-2 and we were the more creative team out of the 2, I would say. So when we played them here, we beat them 1-0, and we protected the pockets really well and defended pretty comfortably. They didn't really do anything to threaten us other than a couple of openings near the end of the game, but I think we're the only team that have actually played Ilves really well all season. So for us, it's a difficult game, of course. For me, Ilves probably play alongside us the best football in the league. It's been nice to watch them all year. They've done really well, but they also have a team, I think the average age is 27 and our average age is 22. So again, it's if you take this game and this team we've just played, this is a team
I mentioned this pre-match, like we're in our first year of our development, because if you take last year's starting 11, which finished 4th also, same amount of points I think. Yeah, Tiki started, Valentin started, Puru sometimes played, Jaime started and Yeri sometimes played. So we only have 5 players of last year's team that finished in this position. We lost Muri, Terry, Mate, Diego, Jake. So this for us is genuinely as a first year team, I think for a remarkable season. A lot of players come up from academy, a lot of players come in from different clubs abroad or domestically. A lot of players first and second year where they've played minutes, like Dario, Lauri, Etu, because he's been away for 3 years. So the difference between us and maybe KuPS and Ilves is experience. KuPS, I think, as a team have probably had, how many years has Oxenen played in midfield? Maybe 3. Penninen's been playing for years. Even Rangel comes back, he was at KuPS before. Kreidel's been there how many years? Hamalainen, Cisse. So for these teams, these are all 2nd and 3rd and 4th year teams in terms of experience within the league or experience of playing together, and this is our first year. So as much as we can be frustrated about some of the games and some of the results, and I don't think anybody could doubt the performances we've been putting in have been pretty high level all season. So yeah, if you put it into a wider context, I think we've had a really good season. We've played Ilves well. We go there next week full of confidence that we can actually get a result, which is what we're fully intend to do. We're not going to turn up and say, like, if results go our way tomorrow and we guarantee 4th, we're not going to go there and just chuck the game. We want to make sure that the league is still competitive and that we go and play the game as best we can. All right, that's all. Thank you very much. Thank you. Kiitos. Have a good week. You too.